Mä silloin, kun tätä retriittiä suunniteltiin, niin mä silloin, niin kuin retriitti-infostakin olette lukeneet varmasti, niin mä siellä mainitsin sen, että niin kuin nämä mun opetuspuheet tai opetukset tällä retriitillä perustuu niihin Jeesuksen antamiin opetuksiin, jotka hän on antanut mulle suoraan viime kesänä käydyssä dialogissa ja sitten Raamatun opetuksiin. Mutta mä tässä valmistautuessani tälle retriitille ja pohtiessani näitä puheita, lukiessani Uuden testamentin opetuksia, niin tulin siihen tulokseen, että ne musta jotenkin tuntui ne Uuden testamentin tekstit ja sitaatit ja opetukset jotenkin niin monen mutkan kautta tulleilta, että niin katsoin sitten paremmaksi ihan pitää nämä puheet tämän tekstin pohjalta, joka teillä on. Mä taisin tässä kevään aikana kuvata ja postata nettiin sellaisen, mä sain tällaisen kysy babalta kysymyksen nettisivujen kautta, joka koski Jeesusta ja joogaa, ja mä siinä ehkä näittekin sen, näittekö, kuinka moni näki sen. Joo. Niin mitähän mä nyt olin sanomassa siitä videosta? Mulle käy nykyisin tosi usein niin, että kun mä alan selittämään ja miettimään asioita vähän liian pitkälle, niin sit se alkuperäinen juttu häviää, mutta joo, mutta mulla oli ennen sitä joku, minkä takia mä niinku tulin siihen. Niin, mä siinäkin videolla sanoin siitä, että mä en oo, ja en oo tähänkään päivään asti, niin käynyt Issan kanssa sitä keskustelua niinku siitä, että mitä hänen elämänsä Jeesuksena varsinaisesti sisälsi. Millainen hänen elämänsä oli ihan niin kuin syntymästä tai jopa ennen syntymää loppuun saakka. Koska siis sehän on yksi ihmiskunnan isompia mysteereitä ja kiisteltyjä asioita. Ja siitä on olemassa muutamia erilaisia versioita. Ja jotkin versiot on eroja, kun taas toisissa on aika paljonkin yhtäläisyyksiä. Esimerkiksi yksi näistä niin kuin, esitetyistä teorioista on sellainen, että kun Raamattu ei kerro Jeesuksen nuoruusajoilta jostakin niin kuin 12-13-vuotiaasta eteenpäin mitään, niin yksi versio on, että hän olisi mennyt Intiaan ja ollut siellä sitten ollut oppilaana ja opettajana, henkisenä opettajana. Ja on esitetty, että hän olisi saattanut olla sekä, jos me ajatellaan näin niin kuin koulukunnittain tätä asiaa, niin on sanottu, että hän olisi ollut sekä hinduharjoittaja, sekä buddhalainen harjoittaja. Mutta että niistä asioista mä aion käydä sitten keskustelua hänen kanssaan, jahka sitten tätä kirjaprojektia jossain vaiheessa saan eteenpäin. Plus sitten tietenkin niin kuin kaikki nämä hänen syntymänsä tiedot, että tapahtuiko niin, kuten kristillisessä perinteessä kerrotaan, ja kaikki ne ristiinnaulitsemiset ja taivaaseen ylösnousemiset ja niin edelleen. Että mielelläni käyn sen keskustelun jossain vaiheessa ja pyrin selvittämään, että mitä oikeasti tapahtui. Tai sitten en. Toisaalta ehkä nuo kysymykset on sellaisia, että ne voi olla aika monelle arkojakin, sikäli että täytyy sitä harkita. Mutta tässä on teksti, jonka mä kävin Issan kanssa viime
heinäkuun lopulla 2014. Ja me voitaisiin tänään ja huomenna käydä läpi tämä teksti. Mä luen tämän ääneen ja sitten kommentoin asioita, mitä sieltä tulee vastaan. Mä oon saanut vuosien varrella käynyt opettajani Sivakamin tavoin, niin käynyt dialogeja eri ei-fyysisten mestareiden kanssa ja mä oon Guruslight-blogissa julkaissut joitakin lyhkäisiä dialogeja, joita on käynyt siellä varmaan joku Issankin kanssa käyty dialogi muutaman vuoden takaa ja sitten jos muistan oikein, niin olen postannut ehkä Babatsin kanssa ja Thirumullarin kanssa käytyjä keskusteluja. Mutta niin kuin varsinaista tällaista niin kuin usein ne ohjeita, keskustelut, mitä mä oon käynyt ja mitä minä ja vaimoni ollaan käyty mestareiden kanssa, niin ne usein on niin kuin aika tiivistettyjä harjoitusohjeita pelkästään, että se niin kuin ne dialogit on aika yksinkertaisia. Ja tässä nyt on sitten tämmöinen niin kuin ihan keskustelu, joka etenee tai käsittelee henkisen polun ydinkysymyksiä systemaattisesti. Joten mennään tähän tekstiin. Jos teillä on se printti olemassa, niin voitte sitä samalla seurata, jos ei ole, niin ei haittaa. Ehkä mä vielä mainitsisin sen, että niin kuin tämä, siis mä oon käynyt Jeesuksen kanssa keskusteluja aikaisemminkin monta kertaa, just tällä tavoin Gurujoogan yhteydessä. Ja sehän ei varsinaisesti ole se syy, minkä takia niin kuin sanallinen kommunikaatio mestarin kanssa ei ole se syy, minkä takia Gurujoogaa tehdään, vaan se syy on se oman mielen ja alitajunnan selkeyttäminen. Mutta tämä kirjaprojekti, joka on nyt edennyt tämän 7 sivun verran, niin sai alkunsa sillä tavalla, että se oli viime vuoden heinäkuun loppua, niin mä tein ihan normaalisti aamuharjoituksen tai päiväharjoituksen, en nyt muista kumpi se oli. Ja sitten Issa tuli paikalle ja siirsi mun mieleeni sellaisen idean, että käytäisikö tämmöinen keskustelu tai dialogi. Ja kirjoita ylös se samalla. Mulla oli läppäri sitten, mä otin aamiaisen välissä sen siinä. Se taisi olla itse asiassa aamuharjoitus, kun hän tuli ja kertoi tästä ideasta. Ja mä sitten välillä söin aamiaisen ja palasin sitten meidän makuuhuoneeseen ja otin läppärin mukaan, jotta mä pystyn kirjoittamaan sen keskustelun ylös. Ja tää on niinku kahteen osaan jaettu, tää teksti. Niin tää on kahtena peräkkäisenä päivänä mä kirjoitin tän ylös. Jes. Elikkä, mä oon pistänyt tollasilla nuolilla merkinnyt mun omat kommenttini ja Issan kommentit. Eli teksti alkaa mun avauksella. Eli, mestari, mistä tämä kirja kertoo? Kerroin sinulle jo aiemmin, että en tahdo tämän olevan sellainen New Age hippi, uushenkinen kirja, joita sinun on joskus liitetty. Issa vastaa. Maailma tarvitsee henkistä selkeyttä, mielen selkeyttä, henkistä ymmärrystä. Mitä tämä selkeys ja ymmärrys on, se on tämän kirjan teema. Voisitko selittää vähän tarkemmin? No, elämä ja henkisyys on oikeastaan hyvin yksinkertaista. Yksinkertaisuus viittaa selkeyteen. Erityiseen tapaan ymmärtää elämää ja omaa mieltään henkilökohtaisesti. Kaikkien henkisten oppien tärkein syy on tehdä tästä elävä todellisuus jokaisen ihmisen kohdalla. Tällä hetkellä näin ei ole, tätä ei ole saavutettu, joten nämä asiat täytyy selittää uudelleen ja uudelleen. Kun katson, mitä omalle työlleni on menneenä aikoina tapahtunut ja näen, mitä
siitä on tullut, se ei tee minua onnelliseksi, eikä myöskään huvita minua välinpitämättömällä tavalla, vaan se tekee minut surulliseksi, saa sydämeni raskaaksi, rikkoo sydämeni. Ja sama on tapahtunut kaikkien perustajien opetukselle yhä uudelleen ja uudelleen. Kaikki se elämän ja elämisen viisaus on vääristynyt joksikin, mikä edustaa täyttä tietämättömyyttä. Tämä johtuu ihmismielen sairaudesta. Tätä on tietämättömyys, selkeyden vähäisyys, ymmärryksen poissaolo. Ensin meidän täytyy selvittää näkemys elämästä. Ensin meidän täytyy ymmärtää, mihin me tähtäämme elämässä, mitä me haluamme saavuttaa, mitä me haluamme kehollistaa. Sen vuoksi aloitetaan käytännöllisistä perusteista. Selvä. Ihminen on monitasoinen kokonaisuus erilaisia asioita. Jokin osa ihmisestä on silmälle näkyvää, mutta suurin osa on näkymätöntä. Sitä, mikä on näkymätöntä, ei ole niin helppo ymmärtää kuin ne asiat, jotka voidaan havaita selkeästi näkemisen, kuulemisen, koskettamisen ja niin edelleen avulla. Näin on aina ollut. Ihmiselle on aina ollut vaikeaa ymmärtää sitä osaa itsestään, mikä ei ole näkyvää. Tämä ei kuitenkaan tarkoita, että tätä näkymätöntä osaa olisi mahdotonta havainnoida tai ymmärtää. Käytän tässä selkokieltä, enkö vain? En puhu siitä tai tästä henkisestä asiasta tehdäkseni ihmisiin vaikutuksen. Ei, minä haluan selvittää nämä asiat sinulle. En ole täällä narratakseni sinua. Mistä tiedät tämän? Yksinkertaisesti. Älä usko minua. Älä usko minua, mutta opiskele kanssani. Eli tämä fyysinen keho on jossain määrin helpoin ymmärtää. On iho, kasvot, raajat, lihakset, luut, elimet, veri ja kaikki sellaiset asiat sykkimässä kaiken aikaa. Keho sykkii jatkuvasti, keho on elävä organismi ja itse asiassa hyvin laaja-alainen sellainen. Sinä tiedät jo kaiken, mitä olen tässä sanonut. Nämä eivät ole sinulle uutisia. Eli fyysinen keho on elossa monin tavoin. Keho on elämän itsensä ilmentymä. Meidän kenenkään keho ei ole ikinä erossa todellisuudesta itsestään. Se ei voi olla. Jos se olisi, niin se kuolisi hetkessä. Kaikki syke lakkaisi saman tien. Fyysinen on olemassaolomme ilmeisin taso, mutta meissä on paljon muutakin. Katsotaan seuraavaksi mieltä. Mitä mieli on? Jokaisella on jonkinlainen käsitys siitä, mitä mieli on. Joku vastaa, että se on se, mikä ajattelee, se, mikä pohtii ja tekee laskelmia, se, mikä tuntee, luo tunteita tai koostuu ajatuksista. Kaikki tämä pitää paikkansa. Mieli on asia, mikä on näkymätön fyysisille aisteille. Se koostuu monenlaisista ajattelun, tunteiden ja ideoiden muodoista. Näitä mentaalisia ja emotionaalisia muotoja ei voi koskea, mutta ne voidaan havaita. Sanotaan vaikka, että mielessäsi on ajatus jostakin, mitä sinun täytyy kohta tehdä. Tämä ajatus nousee mieleesi ja sen havaitseminen tapahtuu. Tunnista tämän ajatuksen, tämän idean. Sitten tämän mentaalisen prosessoinnin kautta voit tiedostaa, että hetken kuluttua tulet tekemään ne asiat ja ryhdyt toimeen. Otetaan toinen esimerkki. Sanotaan vaikka, että ystäväsi mainitsee toisen ystävän, josta pidät, mutta jota et ole nähnyt pitkään aikaan. Koska pidät tästä ystävästä ja välillänne on positiivinen tunneyhteys, tunnet olosi iloiseksi ja kaipaavaksi, kun tämä ajatus nousee mielessäsi. Jos ystäväsi mainitsee jonkun toisen ihmisen, kenestä et pidä, kenet näet ihmisenä, joka on luotaan työntävä jostain syystä johtuen, niin mielessäsi nousee toisenlaatuinen tunne. Tämä tunne on negatiivinen ja olosi muuttuu sen mukaiseksi. Ensimmäisen henkilön kohdalla tunsit olosi hyväksi, mutta toisen kohdalla tunnet olosi huonoksi. Tämän lisäksi ei ole pelkästään nämä tunnetilat, mutta saatat alkaa kasvattamaan tätä reaktiota. Saatat ylistää ensimmäistä henkilöä, eikä sinulla ole välttämättä muuta kuin hyvää sanottavaa hänestä, kun taas toisen henkilön kohdalla saatat ajatella ja puhua hänestä vain inhottavia asioita. Tämä kaikki tapahtuu sinun mielessäsi ja tunteissasi. Todellisuudessa nämä ihmiset eivät ole edes paikalla, vaan ystäväsi on vain maininnut heidät sinulle.
Tämä tapahtuma on kuin raskas jyrisevä lumivyöry vuoren rinnettä alas. Yksi ajatus nousee ja silmän räpäyksessä tuhat muuta seuraa. Tämä on mielen luonnollinen tapa toimia. Tässä ei ole mitään väärää tai pahaa. Ihmisen mieli jää jumiin tällaisiin reaktioihin. Tämä reagointi, tämä sykintä tapahtuu mielessä jatkuvasti. Siellä tapahtuu niin paljon kaikenlaista, josta sinulla ei ole aavistustakaan, samaan tapaan kuin sinulla ei ole aavistusta siitä, mitä fyysisessä kehossasi kaiken aikaa tapahtuu. Esimerkiksi on mahdollista olla tietoinen sydämen lyönneistään, mutta tavallisesti emme kuitenkaan ole. Se on tosin mahdollista. Voit ottaa huomiosi kohteeksi minkä tahansa asian, mitä kehossasi tapahtuu, ja tulla siitä tietoiseksi. Samalla tavoin voit olla tietoinen ajatuksien ja tunteiden nousemisesta ja laskemisesta, vaikka et tiedostakaan sitä nyt. Mainitsin edellä havainnoimisen. Havainnoiminen on meidän sisäinen kykymme havaita ja tunnistaa kognitio ja rekognitio, mitä tahansa. Puhutaan ajatusten ja tunteiden tunnistamisesta myöhemmin. Puhutaan nyt havainnoimisen itsensä havainnoimisesta. Tee tämä testi kanssani. Ole miten olet, missä tahansa fyysisessä asennossa. Rentouta kehosi, rauhoitu tarkoituksella hetken ajan. Voit sulkea silmäsi, jos haluat. Rentoudu minuutin ajan. Hetkinen. No joo, ehkä mä luen tämän kohdan loppuun. Nyt edelleen rentoutuneena tutkimme, mitä suora havainto ilman mitään mentaalisia tai emotionaalisia reaktioita on. Avaa silmäsi, pidä ne paikallaan, jotta ne eivät ala viilettää sinne tänne. Nyt nosta toista kättäsi, anna käden liikkeen olla hidas ja hallittu. Tunne liike. Ensin liikuta kättäsi rauhallisesti ylös ja alas. Vain 15 senttiä ylös, sitten 15 senttiä takaisin alas. Tee tätä muutaman kerran. Vain tunneliike, ei mitään muuta. 10 sekuntia riittää. Seuraavaksi siirrä käsi kohti toista kättäsi ja aseta kätesi toisen käden päälle. Tunne kosketus. Tunne miltä käsi tuntuu. Älä leimaa lämpöisyyttä, pehmeyttä, kosteutta tai mitään sellaista. Vain tunne, vain kosketa tietoisesti. Teen näin toiset 10 sekuntia. Tämä on harjoitus kosketusaistin avulla. Jatketaan toiseen harjoitukseen, jossa käytämme kuuloaistia. Kun istut paikallasi, kuuntele hengityksesi ääntä. Kehosi hengittää, sykkii hengityksenä ja kuuntelet sitä. Hengitys saattaa kuulostaa pihisevältä tai se saattaa kuulostaa sulavalta. Sillä ei ole väliä. Kuunteleminen on tärkeintä, pelkkä kuunteleminen. Jatka 10 sekuntia. Seuraavaksi kuuntele tilaa ympärilläsi. Kuuntele, kuin yrittäisit kuulla jonkin vaimean äänen, joka kuuluu ympäristöstäsi. Tosiasiassa huone on hiljainen, mutta voit kuvitella, että jostain äänilähteestä kuuluu vaimeaa ääntä ja yritä tarkoituksella kuulla sen. Vain kuuntele yrittäen kuulla ja havaita tämä kuviteltu ääni. 10 sekuntia riittää. Hyvä. Nyt noteeraa, miltä sinusta tuntuu. Olemuksessasi on jonkinlaista tyyneyttä, eikö olekin? Käden liikuttamiskyvyn, sillä koskettamisen sekä kuulokyvyn avulla olet käyttänyt huomion keskittämisen kykyä. Käytit pelkkää paljasta huomiotasi, kun kosketit ja kuuntelit. Käytit keskittymistä ja huomiokykyä tietoisesti, eikö niin? Analysoidaan, mitä meissä tapahtui, kun teimme nämä yksinkertaiset testit. Muistathan, että tämä koskee pelkkää havainnoimista ja tietoista tunnistamista. Osoitan siihen, mitä on pelkkä havainto, ilman mitään ylimääräistä. Tehdään uudelleen toinen koe, jossa kosketettiin kädellä toista kättä. Tee niin. Kosketa kättä, tunne se, ole läsnä kosketuksessa. Nyt esitämme kysymyksen. Kun kosketus tuntuu, niin voitko sanoa, että on olemassa minä, sitaateissa, jolle tämä kokemus tapahtuu? Löydätkö minää tästä kokemuksesta? Kyllä vai ei?
Onko ketään, johon voisit viitata omana minänäsi, jolla tämä kokemus koskettamisesta on? Vai onko vain suora havainto koskettamisesta ilman minän käsitettä? Jos vastauksesi on, että et löydä minää tästä tapahtumasta, niin se on oikein. Niin se on oikein, sieltä puuttuu yksi sana. Jos et ole asiasta varma tai sinusta tuntuu, että siellä on minä, joka tekee tämän kaiken, niin tee harjoitus uudelleen ja todella keskity siihen tällä kertaa. Kun keskittymiskykyä käytetään, huomio todella suunnataan, niin ei ole ketään, joka omistaisi sen teon. Suorasta havainnosta ei löydy minää. Voit käydä läpi nämä 4 harjoitusta katsoaksesi, päteekö minän poissaolo niihin kaikkiin. Opiskele asiaa itseksesi. Mitä tämä opettaa sinulle? Näissä yksinkertaisissa harjoituksissa et kykene löytämään minää, joka kokisi tai tekisi ne. Ei ole minää, joka voisi sanoa olevansa tämän suoran kokemuksen omistaja. Seuraavana pohdimme, mitä tämä tarkoittaa koko elämäsi ajatellen, eikä pelkästään silloin, kun teemme yksinkertaisia harjoitteita. Kuulostaa hyvältä. Okei, siinä oli aika pitkä pätkä tekstiä, joka koski muutamaa perusasiaa. Henkisellä polulla. Issa sanoo tuossa heti ensimmäisessä lauseessaan, että maailma tarvitsee henkistä selkeyttä, mielen selkeyttä, henkistä ymmärrystä. Ja että elämä ja henkisyys on oikeastaan hyvin yksinkertaista. Sitten hän puhuu vielä siitä niin kuin oman mielensä ymmärtämisestä henkilökohtaisesti. Omasta kokemuksesta. Ja myös näkemyksen tärkeydestä. Eli niin kuin näkemyksellä viitataan tässä siihen, että meillä on niin kuin selkeä teoreettinen, konseptuaalinen näkemys, käsitys elämästä ja henkisyydestä ylipäätään. Henkinen selkeys, mielen selkeys, henkinen ymmärrys, joka syntyy näkemyksestä, selkeästä näkemyksestä ja sitten omakohtaisesta kokemuksesta, joka saadaan tekemällä harjoituksia, harjoittamalla, tutkimalla asioita. Tässähän myös viittasi tähän vitsaukseen, joka on koskenut kaikkia henkisiä, hengellisiä, uskonnollisia opetuksia varmasti kautta historian, ei pelkästään viimeisen 2000 ja 2500 vuoden aikana, vaan varmaan niin pitkään kuin ihmisiä on ollut olemassa. Eli siihen, että johtuen siitä, että ihmisellä on taipumus nähdä asiat ristiin, kaksinaisena, niin aika monesti ehkä hyvää tarkoittain kuitenkin, niin ihminen on onnistunut vääristämään eri henkisten opettajien ja profeettojen, kuten Jeesuksen opetuksia, sillä seurauksella, että se selkeys, yksinkertaisuus ja se varsinainen näkemys, se niin kuin selkeä teoria on häveyksissä. Tai se on niin moninainen, monitulkintainen, että voi olla hankala ymmärtää sitä kokonaisuutta. Ja näinhän on tosiaan käynyt kaikkien, tai varmasti kaikkien
perustajien opetuksen kohdalla. Sitten hän puhuu tästä, tai mainitsi tästä, että ihmisen näkyvä osa ja näkymätön osa, fyysinen osa ja sitten mielen ja tietoisuuden näkymätön osa, niin sehän on hyvin, hyvin niin kuin mielenkiintoinen kysymys. Ja se, mitä me sitten joogan, tantrisen joogan, niin kuin meditaatiopolun, jonkun systemaattisen henkisen menetelmän avulla yritetään tehdä, niin on nimenomaan saada selkoa siitä näkymättömästä, mitä me ei voida havainnoida yhtä konkreettisesti kuin me voidaan havainnoida tätä fyysistä kehoa. Ja sehän on jonkinmoinen klisee se, että sanotaan, että henkisyys on itse asiassa aika yksinkertaista. Se on jonkinmoinen kliseehän se on, mutta jos se näkemys, teoreettinen käsitys, teoria siitä henkisestä henkisyydestä ylipäätään, meidän mielen toiminnasta, meidän eri mielen elementeistä, alitajunnan toiminnasta ja niin päin pois on selkeä, niin silloin se voi todella olla aika yksinkertaista. Että niin, ja toisaalta, jos sitten tällaista selkeää karttaa ihmisen, sanoisiko niin kuin joogisesta psykologiasta, ei ole, niin siinä tapauksessa, vaikka harjoittaisikin todella aktiivisesti ja innolla sitoutuneesti, niin se välttämättä se harjoitus ei tuota sitä sellaista niin kuin maukkainta, parhainta, rikasmakuisinta hedelmää. Joten se näkemys, teoreettinen kuva, kartta on erittäin tärkeä. Että käytetään, joskus törmää siihen sellaiseen käsitykseen, että niin kuin ei ole mahdollista verbalisoida joitakin henkisen polun asioita. Tai ei ole mahdollista niin kuin sanallisesti, täsmällisesti tai etes sinne päin ei ole mahdollista niin kuin kuvailla henkisiä kokemuksia, meditaatiokokemuksia, jo kaikenlaisia henkisiä asioita. Mutta se ei pidä paikkaansa. Se ei vaan pidä paikkaansa. Että niin, mäkin olin joskus nuorempana sitä mieltä, mutta niin en todellakaan ole enää. Ja on olemassa, siis buddhalaisessa traditiossa esimerkiksi, niin on, buddhalainen traditio on valtavan laaja kokonaisuus. Sieltä löytyy karttoja vaikka millä mitalla. Jotkut kartat jopa mun mielestä liiankin yksityiskohtaisia. Mutta että se peruspointti tässä on se, että niin, me tarvitaan selkeä näkemys, jotta me voidaan kasvattaa, kartuttaa ja jalostaa meidän ymmärrystä, jopa viisautta, oman henkilökohtaisen kokemuksen kautta tai avulla. Sitten tässä toisella sivulla keskustelun aiheeksi nousi tämä niin kuin, erilaiset mieltymykset, mielen preferenssit, mielen taipumukset, tottumukset, ne miten ihmisellä on tapana omassa mielessään urautua tiettyihin asioihin. Halutaan jotakin, ja jotakin mieluista ja halutaan välttää jotakin epämieluista. Eli tässä oli tämä esimerkki näistä kahdesta ihmisestä, josta toinen saa aikaan tällaisia mieltymys,
ajatuksia, tunteita. Ja sitten tämä toinen esimerkki henkilö saa aikaan päinvastaisia, inhottavia tai siis niin kuin epämiellyttäviä ajatuksia ja tunteita. Ja jokainen meistä varmasti sen tietää, että miten meidän ihan arkielämässä, päivittäisessä elämässä se mielen urautuminen on havaittavissa ja koettavissa sillä tavoin, että kun meillä tulee vastaan epämiellyttäviä asioita, niin kun se joku asia tulee mieleen jossakin ihan arkisessa tilanteessa, niin sitten niin kun tuhat muuta ajatusta ja mieltymystä ja tunnetta ja seuraa, niin kuin lumivyöry tippuu alas vuoren rinnettä. Ja sehän meidän ihmisen elämän tekee hyvin hankalaksi. Niin sanotusti harhaiseksi, koska me mielessämme, se kaikki tapahtuu meidän mielessä. Tunteissa, meidän niin kuin sisäisessä maailmassa, joten me ollaan niin kuin, voidaan olla omassa mielessämme aivan niin kuin irrallaan todellisuudesta. Jos me otetaan vaikka se esimerkki siitä, että on se joku henkilö, jonka mä koen jostakin syystä, ehkä jostakin riidasta johtuen, tai ehkä hänen elämäntavasta, tai uskonnosta, tai sukupuolitottumuksista, tai mistä tahansa asiasta johtuen koetaan epämiellyttävänä, luotaan työntävänä, niin sehän on vaan niin kuin mielen pinttymä, urautuma. Me jostakin syystä nähdään se ihminen vaan niin kuin, no tämä on aika karikoitu esimerkki, mutta nähdään vaan niin kuin huonona, typeränä, ällättävänä, en halua ihmisenä. Vaikka sitten varmasti kaikissa ihmisissä on varmasti hyviäkin puolia, jopa varmasti diktaattoreissa. Että niin, tällä tavalla sitä sitten vaan eri olosuhteiden, elämän tapahtumien ja tilanteiden myötä ihminen niin kuin urautuu omaan mieleensä. Ikään kuin, niin kuin kaivaa itselleen semmoisen poteron, missä sä sitten niin kuin haudot niitä omia ajatuksiasi. Ikään kuin luot sellaisen oman maailman, missä sä elät. Ja sitten kun kyse on tällaisista niin kuin meidän elämän laatuun, tyytyväisyyteen ja onnellisuuteen aivan suoraan vaikuttavasta yhtälöstä, niin totta kai tämä on silloin merkittävä kysymys pohtia, että niin kuin, mitäs tässä näin kävikään ja miten siitä sitten, kun sitä on tarpeeksi kokenut elämässään sitä niin kuin omasta mielestä johtuvaa tuskaa, kipua, särkyä, kärsimystä, tyytymättömyyttä, niin sitten ihminen varmaan yrittää löytää jotakin keinoja päästä siitä eroon. Ja sen takia mä luulen, että me kaikki tällä retriitilläkin ollaan. Tai muun muassa siitä syystä. Tässähän sitten toisella sivulla niin mennään heti näihin harjoituksiin, harjoitteisiin, jotka koskee tarkkaavaisuutta. Eli huomiokykyä, tarkkaavaisena olemista
havainnointia käyttämällä, havainnointikykyä käyttämällä me voidaan eri harjoitteiden avulla ymmärtää mielen luonnetta, eri kokemusten luonnetta, ajatusten luonnetta, tunteiden luonnetta, minkä tahansa laisia asioita, mitä meillä sisäisessä maailmassa, mielenmaailmassa on. Tuossa yhdessä kohtaa, yhdessä kappaleessa, tässä on suora sitaatti. Voit olla tietoinen ajatuksien ja tunteiden nousemisesta ja laskemisesta, vaikka et tiedostakaan sitä nyt. Eli tämä on varmasti aika tuttu asia, tämä niin kuin, jos olette harjoittaneet tai kun olette harjoittaneet jonkin aikaa, niin tuttu asia se, että niin kuin meditoijille, että ajatukset ja asiat, objektit sisäisessä maailmassa nousee ja laskee. Siellä tapahtuu sellaista. Eikö niin? Ja tämä on aika hyvä uutinen. Voi olla ihmiselle, joka on ollut tarpeeksi tai on tarpeeksi stressaantunut omasta mielestään johtuen, niin tämä voi olla aika hyviä uutisia, että, niin kun, että siitä kaikesta voi saada myös selkoa ja päästä siitä stressistä erilleen. Tehdäänpä nämä harjoitukset, nämä harjoitteet, mitä tässä oli. Teet tämä testi kanssani. Ole miten olet. Missä tahansa fyysisessä asennossa, rentouta kehosi, rauhoitu tarkoituksella hetken ajan. Voit sulkea silmäsi, jos haluat, rentoudu minuutin ajan. Eli hetken ajan rentoudu. Siinä asennossa, missä olet. Rento, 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 rento. Rintakehä rento, pallea rento, vatsa rento, hartiat, leukaperät, kaula, kasvot, lonkat, reidet, päästä varpaisiin ja sormenpäihin. Sitten sillä tavoin, että annat kehosi istua paikallaan, avaa silmäsi ja anna silmiesi olla kohdistettuna johonkin kohtaan edessäsi, niin että silmät ei ala liikkua vaellella sinne tänne. Eli tarkoitus on tutkia, mitä suora havainto ilman mitään mentaalisia tai emotionaalisia reaktioita on. Kättä liikuttamalla. Eli liikuta jompaa kumpaa kättäsi. Hitaasti ja hallitusti. Alat nostaa kättä. 15 senttiä ylös, 15 alas, edestakaisin,
vaan tunnet sen liikkeen. Niin sanotusti olet läsnä, tietoinen liikkeestä. Eli meillä on tarkkaavaisuus, niin sanottu mindfulness. Joka mahdollistaa tämän suoran havainnon, vääristymättömän kokemuksen. Ja se vääristymätön kokemus tarkoittaa sitä, että ne mielleyhtymät ja mieltymykset ei ala laukata lumivyöryn tavoin, vaan sä oot läsnä siinä liikkeessä. Vielä pari kertaa ylös alas. Hyvä, ja sitten nyt käden laskeutua. Hetkeksi aikaa jää aistimaan, kuuntelemaan. Sitten mennään tähän toiseen harjoitteeseen. Eli se sama käsi, jota liikutit, nosta se käsi rauhallisesti. Ja sitten siirrä kohti toista kättä. Ja asetat sen toisen käden päälle. Kosketat. Olet läsnä kosketuksessa. Tietoinen kosketus. Voit nostaa sitä kättä vähän ylöspäin. Ja taas laskea käden päälle. Hetken ajan vaan aistia sitä kosketusta. Taas nostaa kättä irti kosketuksesta ja palauttaa. Vielä kolmas kerta. Tunne kosketus. Hyvä. Taas hitaasti ja hallitusti nosta käsi ja palauta sinne, mistä lähdet kättä liikuttamaan. Ja hetken aikaa aisti. Tuli niin selkeä ja tyyni olo, että mä alkaa ihan huvittaa, kun koko porukka on niin jotenkin sillain. Niin läsnä. Sitten mennään siihen kolmanteen harjoitteeseen. Eli kun istut paikallasi, niin suuntaa huomio kuuntelemaan hengityksen ääntä. Kuuntelet hengityksen ääntä.
jälleen pelkkä suora havainto, vääristymätön, mielen vääristämätön kokemus hengittämisestä. Kuuntele hengitystä vielä hetken ajan. Hyvä, jatketaan neljänteen harjoitteeseen. Eli kuuntele ympäristön ääniä. Keho pysyy edelleen paikallaan. Kuuluu vaimeita ääniä, erilaisia ääniä ja voimakkaampia ääniä. Et kuuntele pelkästään sitä kaikkein selkeimmin kuuluvaa ääntä, vaan yrität aistia kaikki mahdolliset äänet. Myös ne, mitä et heti kuule. Että todella tulet tarkkaavaiseksi. Jos täällä vaikka juoksisi sellainen ihan pienen pieni hiiri tällä kivilattialla, niin kykenisit kuulemaan sen. Niin tarkkaavainen, niin herkästi kuunteleva. Vaan voit jättää kuuntelemisen ja sitten noteraa, miltä tuntuu. Miltä oma olotila tuntuu. Pistät merkille, miltä musta tuntuu. Miltä keho tuntuu. Miltä niin kuin mielessä tuntuu, tunteissa. Onko jotenkin rajallinen olo vai avararajaton olo? Onko aukinainen vai sulkeutunut? Tyyni vai meluisa? Todennäköisesti näiden harjoitteiden jälkeen, yksinkertaisten tarkkaavaisuus mindfulness-harjoitusten jälkeen, olon pitäisi olla aika tyyni. Selkeä, mieli hiljaa. Rauhallinen. Luonnollinen. Just, tämähän se onkin se. Tätähän mä oon aina etsinyt ja kaivannut. Onpa hyvä olla. Tässä ryhmässä jo monille on tuttu kysymys.
minättömyydestä. Monet teistä on käyneet heräämisohjauksen läpi. Mutta voit siitä huolimatta vielä aistia, ikään kuin tutkia sitä omaa olotilaasi, katsella ympärillesi. Onko tässä kokemuksessa minä missään? Onko täällä sellaista tyyppiä, joka olisi minä? Löytyykö mistään? Onko täällä ketään? Vai onko se sisäinen tila vaan avara? Avara tila. Kuuluuko se sinulle? Onko se omaisuuttasi? Ei, siellä on vain avaratila. Avara, esteetön, vapaa, ilman sijaintia. Ilman määreitä, ilman esteitä, ilman rajoja, ilman minää. Minätön tila. Tietoinen luonto. Hereillä oleva kirkkausluonto. Buddha-luonto, tietoisuustila, joka on vapaa siitä mielen kuplinnasta, mielen impulsiivisuudesta, mielen ja minän rajoitteista, uskomuksista. Puutteista. Vapaa kyvyttömyydestä. Aika simppeli homma, eikö vaan? Tässä vielä tässä osassa tekstiä, minkä aiemmin luin, niin Issa sanoo näin, että näissä yksinkertaisissa harjoituksissa et kykene löytämään minää, joka kokisi tai tekisi ne. Ei ole minää, joka voisi sanoa olevansa tämän suoran kokemuksen omistaja. Seuraavana pohdimme, mitä tämä tarkoittaa koko elämäsi ajatellen, eikä pelkästään silloin, kun teemme yksinkertaisia harjoitteita. Mä tässä vähän aika sitten näin eräs brittiläissyntyinen tiibetin buddhalainen nunna nimeltä Tenzin Palmo, niin hän sanoo haastattelussaan näin, että siis hän oli tiibetin buddhalainen nunna ja on edelleen. Hän sanoi, että buddhalaisuus on epäonnistunut.
se on epäonnistunut perinne. Ja hän perusteli sitä sillä, että meidän ihmiskunta on edelleen niin valtavan harhainen, niin valtavan syvällä oman mielensä väärinkäsityksessä. Ja tietenkin, no, kaikki maailman ihmiset ei ole buddhalaisia, mutta aika moni on, kuuluu buddhalaisen perinteen harjoittajiin, varmaan 500 miljoonaa ihmistä tai miljardi ihmistä, jotain semmoista ehkä. Joten ei sikäli voitais olettaa, että niin kuin, koska kaikki eivät seuraa buddhalaisen tradition tai buddhan oppeja, niin sikäli heitä ei voida pitää, tai se kaikki ei ole buddhalaisuuden syytä, mutta tämä nunna vaan sanoi näin, että hänen mielestään perinne on epäonnistunut, koska se ei ole onnistunut tuottamaan viisaampaa, myötätuntoisempaa, eksistentiaalisesti ymmärtävämpää ihmiskuntaa tai yhteiskuntia. Ja tämähän on fakta. Se on fakta kaikkien uskontojen kohdalla, mukaan lukien kristillisyyden kohdalla. Tai siis sen, pitäisi ehkä sanoa, että sen perinteen kohdalla, jonka issa laittoi alulle yhdessä elämässään. Ja sehän on valitettava asia. Mutta se ratkaisu on aina hyvin yksinkertainen, hyvin simppeli, suoraviivainen. Se tietoinen kokemus on aina siellä. Ja kuten tässä tutkittiin, niin paitsi että olo tyyntyy ja selkeytyy, eli ne mahdolliset harhakuvitelmat ja käsitykset, jotka tekee ihmisen elämästä päivästä toiseen, hetkestä toiseen, vuodesta toiseen, vuosikymmenestä toiseen hankalaa, niin ne on aika helppo sivuuttaa. Kun tiedetään miten, kun on tietotaitoa, että miten se tehdään. Et siinä mielessä fantastinen juttu. Jatketaan huomenna tästä tekstistä. Mitäs kello on nyt? Onks mulle jää kello yläkertaan? 10 yli jotain. 20 yli 2. Okei. Eli meillä on kolmelta kahvit. Tuleeko teille mieleen jotakin kommentteja tai kysymyksiä tähän liittyen? Voitaisiin niitä käsitellä hetki, jos jotakin tulee, ja sitten vielä istahtaa ennen kahvitaukoa. Lyhyt pätkä. Joo. Mua kiinnostaa tämä Issa Nata, että onko hänellä niin kuin tuollaista tekstejä säilynyt hänen elämästään, vai onko sulla vaan, että sinulla on tämä henkinen yhteys? Siitä on olemassa erilaisia, joo, kyllä niitä on olemassa siis muitakin kuin niin kuin Raamatun opetukset. On olemassa useita muitakin lähteitä. Mä en ihan tarkkaan muista yksityiskohtia, mutta Intiassa on löydetty vissiin 2-3 paikasta vanhoja dokumentteja, joissa on puhuttu tällaisesta lännestä tulleesta kaverista, joka on nimetty, oliko hän nimetty Jesuks tai Jesuaks tai jotenkin näin.
ja missä on kerrottu, että tämmöinen henkilö olisi toiminut siellä opettajana ja ollut tunnettu opettaja siellä. Että mä en nyt yhtään muista, niin kuin, yhtään muista, että mistä mä oon näitä lukenut, mutta yhdessä tekstissä jopa sanottiin niin, että hän olisi ollut niin tunnettu, että hän joutui niin kuin vaihtamaan kaupunkia tai kylää, koska ihmiset, porukka alkoi olla liikaa kannoilla, niin piti aina vaihtaa paikkaa välillä. Että niin, jos mä en ihan väärin muista, niin Yogananda ehkä jossain sanoi, että Yogananda tunsi Purin kaupungin. Intiassa on Puri-niminen kaupunki, jossa on tämmöinen Shankaracharya Ashram, joka on ollut pitkään olemassa tässä Shankaracharya-perinne. Tämä Purin Shankaracharya Ashramin johtaja, niin, tai edellinen, vai olisiko jo pari sukupolvea sitten aiempi, niin hän suunnitteli julkaisevansa näitä niin kuin heiltä löytyviä Jeesukseen liittyviä dokumentteja, mutta sitten tämä Shankaracharya kuoli, oli jo vanha mies, että niitä ei ehditty silloin julkaista. Et mä en tiedä, et mikä se tilanne niiden tekstien suhteen tällä hetkellä on. Toinen, mikä on aika hyvä, mikä löytyy netistä, joita on joskus lukenut, niin on sellainen, kun mä en tiedä, onko ne tekstit ikinä suomennettu, mutta että on tällaiset essealaisten rauhankirjat tai essealaisten rauhan gospelit. The Essene Gospels of Peace. Essene Gospels of Pease. Niin ne löytyy kokonaisuudessaan englanniksi netistä. Se niiden essealaisten rauhankirjojen tarina on sellainen, että Vatikaanissa työskenteli kääntäjänä joskus 20-30-luvulla, oliko se puolalainen mies, Edmond Bordeaux Zekeli, joka salaa kuljetti Vatikaanin arkistoista nämä essealaisten rauhankirjat. Hän löysi ne sieltä ja salakuljetti ne pois ja käänsi ne sitten englanniksi. Ja ne on mielenkiintoinen teksti, niin kuin mä en muista, mainitaanko niissä kirjoissa koskaan, niin kuin, puhutaanko niissä ikinä niin kuin Jeesuksesta, vaan ainoastaan mestarista. Mä en ole ihan varma siitä, mutta ne tekstit on siinä mielessä hienoja, että siis siinä on tämmöinen niin kuin ihmisporukka, raihnasia, sairaita, kärsiviä ihmisiä, jotka tuleeko se mestari niin kuin jostakin sinne siihen niin kuin paikalle ja tietenkin niin kuin valoa ja viisautta loistain. Ja sitten nämä ihmiset kysyvät, että kuka sä oot ja voisitko sä auttaa meille, koska sä oot ilmiselvästi niin kuin eri jamassa kuin me ollaan. Ja sitten tämä mestari alkaa neuvoa ihan perusteista lähtien, että ensin käykää pesulla, sitten tai pitäkää itsestänne huolta paremmin ja rukoilkaa. Hän neuvoo siinä sitten rukoilemaan, muistaakseni siinä puhutaan niin kuin erilaisista enkeleistä, niin kuin luonnon enkeli, niin kuin äiti maasta tavallaan ja niin kuin sellaisista elementeistä, että luonnon elementeistä, että täytyy niin kuin kunnioittaa maata ja täytyy kunnioittaa vettä ja tuulta ja kaikkia näitä meidän välittömässä läheisyydessä olevia elementtejä. Ja se jatkuu se, sitten hän opettaa, miten tehdään suolihuuhtelu ja niin kuin kaikkea tämmöistä, niin kuin aika perus niin kuin yleisiä tällaisia jooga-opetuksia tavallaan, elämän kunnioittamisesta ja arvoista, etiikasta ja sillä, että ne kannattaa tsekata kanssa. Mä oon tykännyt kovasti. Ai on? Mulla on kirjallisuus. Okei. Milloinhan se on suomennettu? Pitää katsoa, en ole lukenut pitkään aikaa. Joo. Millä nimellä? Essealaisten rauhan evankeliumi. Rauhan evankeliumi, joo. Mä voin laittaa vaikka Facebookin sen nimen ja kuka sen on. Joo. Joo. Mutta se on oikeastaan niin kuin semmoinen essealaisten rauhan evankeliumi tai Essene Gospels of Peace, niin se on
mulle henkilökohtaisesti ollut sellainen niin kuin Jeesukseen liitetty teksti, josta mä oon tykännyt ehdottomasti eniten kaikista. Että niitähän on siis, niin kuin äsken mainitsin Yogananda, niin Yoganandahan kommentoi uuden evankeliumin opetuksia semmoinen 1500 sivua. Mutta kyllä mä tykkään niin kuin essealaisten rauhan evankeliumista, on tykännyt siitä sisällöstä eniten. Mistä ei tietää, että onko se nyt varmasti niin kuin Jeesuksessa lähtee? No, se pitäisi kysyä, että onko se. Mutta, mutta sepä oikeastaan, niin kuin, mulla on käynyt sekin mielessä, kävi siis näiden tekstien tilanteessa kävi mielessä se, että niin kun kenenkään ei tarvitse uskoa, että nämä on Jeesuksen opetuksia. Koska siis näähän on niin kun ihan, jos sä alat katsomaan, mitä näissä sanotaan ja mitä se teksti niin kun kehottaa kokeilemaan ja tekemään, niin sit sä voit itse niin kun testata, että miten tämä niin kun toimii. Ja sehän se on aina niin kun henkisyyden se kaikkein tärkein homma, omakohtaisen kokemuksen, henkilökohtaisen kokemuksen kartuttaminen, minkä Issa sanoi jo tässä heti tekstin alussa, että niin kuin se oma henkilökohtainen kokemus on kaikkein tärkeintä. Joten sillä ei ole väliä, uskotteko te tai uskoo kukaan, että nämä olisi Jeesukselta tullut. Se on mun kokemukseni, mutta ei sillä ole, niin kuin, ei sillä ole tämän Annin takia väliä. Niin, kyllä. Mitähän kello nyt näyttää? Lähestyy puoli kolme. Okei. Tehdään sillä, että jos on vessahätä, niin käykää 5 minuutin aikana ja istutaan sitten vielä lyhyt pätkä.